No morjesta. Tossa vajaa 2 tuntia sitten laskeuduin tänne Larnakaan Kyprokselle ja flunssaa perhana pukkaa. Korvat ihan lukossa ja räkää valuu vähän väliä ja näin, mutta ei auta. Täytyy ottaa nyt tästä lämmöstä ainakin irti kaikki ja sitten katsoa miten tää edistyy. Toisaalta mulla on vielä 6 päivää ensimmäisen kisasuoritukseen aikaa. Ne päivät oli tarkoitus käyttää treenaamiseen ja näin. Mutta joka tapauksessa on 6 päivää siihen, että se voi olla, että sitten joutuu menemään, mikäli tää flunssa nyt sinne asti kestää, niin sitten mennään suorilla kilpailuihin ilman treenejä ja odotetaan sitten vähän ehkä niitä syvyyksiä, mitä oli tarkoitus suurin piirtein tehdä ja mennään sitten sillä. Onneksi sitä on tullut tällä kaudella kuitenkin suoriuduttua jo niin hyvin, että on omat unelmat täyttynyt ja näin, niin ei kai tästä ressiä kannata ottaa. Pidetään mindsetti sillain kunnossa, että otetaan niin paljon iloa irti tästä kuitenkin kun pystytään.